Auf dem dritten Platz, in third place, Gewinner der Bronzemedaille, Bronze Medalist, für Finnland, representing Finland, Ivo Niskanen! Matkalla Sehventiin ja katsotaan, että miten Iivo pärjää siellä. Saako se kultaa vai saako se hopeeta? Mä veikkaan kultaa. Jännitys tiivistyy 2 tuntia kisan alkuun. Hiki alkaa virtaamaan. Mietitään, miten Iivo pärjää. Iivo voittaa totta kai. Toivon mukaan ylivoimaisesti. Oletko sä ollut kauan täällä? Ei, eilen tultiin ja tätä varten tultiin kattoon. Viimeksi katsottiin Lahdessa MM-hiihtoa ja siellä tuli kulta, niin taas se tulee. Okei, kiitos. Niskanen juuri lähdössä. VIP-huoneessa. Täällä on hyvät ruuat, hyvät juomat ja kaikki on ihan sairaan hyvin, kun bronssimitali on tullut. Täältä saa mitä vaan. Mitä ei olisi voinut oikein paremmin tehdä, että kaikki jäi ladulle ja sillä lailla oli rankat olosuhteet. En ihan täysin. Nyt oli vaikeuksia ihtää mäkiä, et en oo tein vähän ehkä väärän ratkaisu just ennen lähtöä. Ainakin jäi silloin semmonen kutina, että kakkosparissa jolla verryttelin, niin oli parempi. Mut se on jossittelu ja se pitää käydä katsomassa tossa kisan jälkeen. Mut sillä lailla tyhjä olo, kun tätä ootti niin kauan. Ja tätä ootti niin kauan, että oli kauan pääkisa ja nyt se on takana. Ja En olisi voinut niinku enempää antaa sitä tuonne lavulle, että sinne jää kaikki. Auf dem dritten Platz, in third place, Gewinner der Bronzemedaille, Bronze Medalist, für Finnland, representing Finland, Ivo Niskanen! No niin, nyt ollaan kotipihalla Sipoossa Seefeldistä palauduttu ja hiihto oli ainoa mitali varmaan, jonka Suomen saa Iivo toisen meille. Katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta surkea on Suomen hiihto tällä hetkellä. Paitsi Iivo on kovassa vedossa, ensi viikonloppuna Holmenkollenilla peukut pystyy 50 voi tulla kultaa.